Tervehdys ja tervetuloa taas Vilivastaanolle. Mä en enempää niitä vitti kiusata, mutta sen verran vaan, että nyt ollaan saadattu ja vallotettu niin kuin saksalaiset aikoinaan. Toisessa päivänä kun laitoin videon vaikoista 3 päivää, niin se on ollut viikon pienen nyppylän päällä. Katteltiin tänne. Nyt ollaan täällä ja täällä on helvetin.